Jaahas, jaahas. Palataanpa sitten nykyhetkeen sieltä Salomaan Hiskin saloilta. Joo, vanhat tukkijätkät ne vaan siellä viheltelee. Ja uudet tukkijätkät täällä vaan koheltelee. Vai mitenkähän se nyt oikein tässä on? Joo, tässä on tässä on nyt tällainen yhden kohtalaisen ison koivun kaato. Ja tässä on tämmönen niinku vähän niinku kesämäki kohde ja siinä on autopaikkaa tuossa koivun alla ollut ja sieltä on nyt tullut sitten kuivia oksia jo alaspäin ja sitten tästä isäntäväkin halusi, että otetaan yksi puu tästä pois ja tämä on nyt vähän kallellaan tonne talloon päin ja sitten siinä on muutama ihan tosi iso oksa justiinsa tuolla talon katon päällä. Jotenka tähän otettiin nyt sitten tallia tai tuo köysi veto tuonne ja sitten vielä siihen muut apuvälineet kyytiin. Mutta tässä on semmonen sattu pieni feili tossa, kun noita oksasaksia laitoin tonne puuhun. Ja se, en tiedä miten minä vahingossa laukasin ne, niin se otti kiinni ne sakset oksaan. Siis tommosen niinku kuivaneeseen oksaan. Ja mä ajattelin, että no ei hitto, että otetaanpas uudestaan. Eihän ne mihin lähtenyt, kun se jumahti kiinni se saksi siihen ja upposi siihen oksaan. Se on nimen katkenut oksa. Ja mä ajattelin, no ei siinä mitään, että vejetään, pannaan kiinni tuonne puuhun se toiselle puolelle ja vejetään taljalle. Kyllä se sitä lähtee, naksahtaa poikki. En olisi ikinä kuvitellut, miten kovan vedon saa tommoseen oksaan, kun se vetää sen oksan suuntaisesti. Ei se ei vaan suostunut siitä lähtemään pois. Mä ajattelin, no mikä siinä sitten, kun täysillä, tai on melkein jo talia vietty loppuun asti ja sakset vaan nakottaa sillä puussa, niin antapa heidän sitten olla. Mut sen takia en uskaltanut sitten pelkästään tuolla lähteä taas, jos se jostain syystä sitten pettää se oksa siitä, niin sitten se käypi kalapaten tässä hommassa. Jotenka pitää sinne saada sitten jotain muuta sinne apupojaksi. Ja tää on niinku, tässä on taas se niinku hölömöven huippua tää minun toiminta. Tässä on niinku, että me tein tollasen loveen tuohon, että saa tunkin. Ja sitten nyt minä koitan, että nyt tässä saa tuo tunkki siihen. No se on vähän liian matala. Niin mitäpä se akujätkä siellä oikein touhua? Potkii kaatoloven palasta syvemmälle ja koittaa saada tunkkia. No mänihän tuo vihonviima, mutta olisikohan tuo ehkä ollut helpompi ja nopeampi, niin ottaa vaikka se 5 senttiä, kun saha on tuossa kuitenkin aika likillä, niin olisi ottanut vaikka vähän ylemmäksi apuloveja, niin olisi saanut tuonkin ajat sitten jo kiinni. Mutta emme ole kaikki yhtä viisaita kuin te siellä toisella puolella. Näin se vaan on. Jep, siitä sitten ei muuta kuin kaatosahaus. Kaatosahaus 24 laipalla. Tämä oli nyt sillä tavalla loppujen lopuksi aika haastava, kun siinä oli tuo aika kova paino tuolla mökin puolella. Ja ei tässä ihan näytä, mutta toki 24 laippa, niin se ei yllä tuosta oikein kunnolla niinku läpi, niin on se nyt silloin aika paksu tuo kiippuu jo. Lahovikkaa siinä ei näkynyt oleva ihan kamalasti, että olisi tuossa ollut jotakin kuivia oksia ja tuolla latvassa sieltä oli jotakin mennyt poikki. Et kyllä siinä niinku sellaista vikkaa oli. Sinnehän se lähti. Ei lähtenyt tuo tunkki. Koitin sitä nykien ja sen antaa mennä sitten. Joo, melkoinen natina kuuluu, kun se puu lähtee pikaan. Tuosta näkyy pikkasen se lenko tänne, just tänne talloon päin. Tuo itse puu. Joo, se oli 572 huskulla ja otetaan tähän nyt sitten tämän pieniminen sitten tuolla pienemmällä sahalla. Siinä on 50 kuutioinen, eli tuo 550 husku. Ykkössukupolven husku. Niin tää oli sillä tavalla, että tämä asiakas otti tästä
itselleen sitten vähän se polttopuita, että saatiin noita oksia, mitkä on helppo sitten tehdä, tai oikeastaan ei välttämättä joudu tekemään mitään, sen kun mätkii vaan tuonne pinoihin. Ja sitten tuo paksumpi osa, niin se lähti tuohon tien toiselle puolelle, sieltä tuli toinen isäntä sitten tukkiautolla sen nostamaan ja hakemaan. Ja se oli puhe, että tuota, ei pätkitä sitä edes minkäännäköisiin mittoihin, että hyö saa sitten itse mielensä mukaan sen sitten pätkiä just sellaiseen tuota, kuosin, kun hyvältä tuntuu. Mutta nämä oksat otettiin tähän, tosiaan tuosta lähti ihan valtavasti lähtee tämmöistä hyvälaatuista poltettavaa puuta. Helppo käsitellä ja tuota, mukava poltella sitten. Eikä joudu tosiaan halkomaan käytännössä ensinkään noita. Nyt näyttäisi pikkasen on kettinkin löysellä. Nämä on semmoisia juttuja, että nämä pitäisi aina tietysti katsoa. Ennen kuin käytte sahaamaan, niin tankkaatte sen sahan. Katsotte, että se on tuota, puhas ja se on hyvässä kunnossa. Muuten ei näkyviä vikoja ja kokeile tuon ketjun. Mitenkä löysellä se on. Ettei käy niin kuin tässä nyt minulle käypi. Joo, löysellä se on. Mitähän sille pitäisi tehdä sitten? Otetaanpas vähän tiukemmalle sitä. No, tulppa-avain. Noni. Eipä ollutkaan tulppa-avainta mukaan. Sitten se työ keskeytyy. Joutuu lähtemään ehtimään, missä on avaimia ja tiukkaamaan sitä ketjua. Se on kyllä... Siinä on iso vahinko, jos se on löysällä tuo kettinkin. Niin tota, se kun jääpi, kun lopettaa sahauksen, niin se jääpi tyhjäkäynnillä vähäksi aikaa vielä. Se sanotaan vaikka, että puolitoista sekuntiakin, jos se siinä laulattaa tuo ketju, niin silloin siinä voi käydä jonkunnäköinen vahinko. Ihan vaikka se, että kaatuu ja se on se ketju käynnissä. Noin, nyt se siinä vielä juoksee pikkasen vielä. Nousee hyvin. Hyvin nousee. Olisiko se nyt sitten siinä? Tiukkaa, välykset pois ja sitten pultit kiinni. Noin. Ja nyt vasta matka jatkuu. Eli tää on ihan hukka homma. Tämä olisin voinut tehdä jo silloin, kun olin tuossa, kävin vaihtamassa sahan, niin kokeilu, että se on tuo ketju. Mutta jostain syystä nyt oli taas mahdoton hätä päästä jatkamaan matkua. Mutta ei löydy avaimellekaan oikeeta, kun tuolla on yksi taitaa olla semmonen. Sieltähän se löytyy. Noin. Yksi tuo välikkö on, mistä minä olen puhkassut, että tuo avain menee sitten tuonne kynätaskuun hyvästi. Siitä se. Tuossa oli, ei näy nyt sitä vetokohtaa. Tässä oli, minä olin, en tiedä mihin hukkasin. Tässä oli hyvää matskua, olisi tullut tuota, tuon saksien kiinnityksestä tuonne puuhun, mutta ei vaan jostain syystä. Ei löydy sitä videoklippiä. En tiedä, onko minä poistanut sen sitten tuosta, kun on näitä imutellut tänne kovaa levylle, mutta se on jostain syystä hävinnyt ja nyt ei valitettavasti tullut tuosta saksien asettamisesta minkäännäköistä pätkää. Mutta onhan sitä jo ollut. Vaan sitäkin jo nähty. Joo, siitä lähtee kyllä kuutiota aika valtavasti tollasesta oksista. Ja tämähän on jo tuttua näkyvä teille. Näitä on kaheltu näitä tuota, oksan silpomisia. Tuossa näkyy kohta se oksa, missä se oli tuo kiinni nuo sakset. Eli se on tuo alin oksa tuolla, ei kaikista ohtaisin oksa tuossa noin. Ja se on vielä tommonen mennyt poikki ja se ei ollut, olisikohan se ollut joku 70 senttiä pitkä se oksa. Mutta se kun jymähti siihen oksaan kiinni, niin kyllä vaan oli mahoton pito. Eikä kovin useasti tuo oksa ei tota, niin kun sitä ei vetämällä siitä saa mihinkään. Vaikka sitä kuinka koittaa nyhtä. Tuo oli mennyt sitten poikki tuosta, kun se on kaatunut tuohon maahan tuo puu, niin se on läjähtänyt poikki. Noin, sitten on vielä tämä, me en tästä nyt ole aika paljon leikkellyt näitä pois, tässä on tämä sitten tämä loppupuu, tämä latvan
silikoiminen tässä on niin valtavasti tätä lähtee tota päkäilettä. Joo, siellä alkaa kohta olemaan tuo 6000 tilaa ja täynnä ei sitä paljon puutu. Ja mukavasti on nyt hiljalleen niitä tullut niitä tilaajia. Se pitkä aika kun oli se 5 000 ja nyt kohta se 6000 alataan sitä täyttämään. Minä kiitän kaikkia kovasti, ketkä olette kanavan pistänyt tilaukseen. Ja tuota, tietysti koetan tuottaa sellaista matskua, mikä kaikkia miellyttää. Siellä on aina, joka video on tietysti tullut melkein laajastaan joka tuota, niin sisällöntuottajalle sitten noita ylöspäin peukkuja ja sitten on niitä alaspäin peukkuja, mutta tota, olisi ihan kiva, että kun tulee sitä positiivista ja hyvää palautetta, että tota, tämä oli hyvä video ja kiva katsoa ja jatka samaan malliin ja tota, ei muuta kuin odotellaan uusia videoita, mutta sitten olisi ihan kiva tietää, että mikä on sellainen juttu, mikä siellä ei miellytä, että kun niitä alapeukkuja sinne kuitenkin tulee, niin minä tietysti koitan kehittyä joka hommassa ja olisi ihan kiva kuulla, että minkä tyyppistä juttua sillä ihmiset haluaisi sitten katsoa. Tai onko ylipäätänsä videossa joku semmoinen kohta, mikä ottaa patti, mikä ei ole hyvä. Että tota, sinne kun laitatte niitä alapeukkoja, niin pistäkää muutamalla kommentilla sitten siihen tulemaan, että mitä voi muuttaa. Että eihän niistä kukaan saa suuttua, vaan sehän on vaan palautetta ja tota, niistä koetetaan oppia ja sitten tehdä semmoisia pätkiä, mitkä sitten tota miellyttäisi. Toki vaikeitahan se on kaikkia miellyttää, että osa tykkää humpasta ja osa ACDC:stä ja siltä väliltä kaikki podeumit ja metallikat ja taipaleet ja ketä kaikkia näitä nyt on. Kaija Koota ja että musiikkimakukin voi olla kauhean monimuotinen, että tota, kaikki ei tykkää kaikesta. Mut se on semmoinen toive, mitä minä pyytäisin, että kun niitä kommentteja sinne laittelette ja peukkuja, niin pistäkää myös toiveita, että mihin suuntaan haluaisitte näitä videoita lähteä menemään. Joo, tässä on aika paljon kuvattu näitä matskuja ja tota, jos asiakkaatkin jo kuvat, miten siellä valkkaat, tai kyselet, miten valkkaat näitä. Ja aika monesti on sitten, jos on hyvät kelit, sitten vesikelillä ja muuten, niin siitä ei oikein tule mitään, kun se on se linssi heti sutussa. Ja sitten kun on hyvät kuivat kelit, niin tulee kuvattua. Ja tota, sitten on monesti käynyt sille, että kun on vaan kuvannut joitakin kohteita, mitä sitten ei ole edes julkaissut, kun siitä nyt ei mitään ihmeempää ollut. Ja sitten menee jo toiseen kohteeseen ja sitten huomaa, että voi vitsi, että mulla on taas... Kun en minä taaskaan muista, mitä akkuja ostaa yhtä tuota hatullista, että mitä saa sanan vaiheella, niin sitten ei pystykään enää kuvaamaan. Mutta ainakin on tulossa vielä tässä nyt lähiaikoina, niin siellä on Elimäeltä muutama kohde pihapuitten kaatoa. Siellä on isojakin koivuja ja sitten on tota, apupoikien kanssa ollaan käyty Oksa-Savotassa. Ja tota, sitten siellä on ihan mielenkiintoinen yksi konkelo, aika paha konkelon laukaisu tulee. Kohan nyt saadaan näitä videoita, niin sellaista matskua on ainakin tulossa. Ja tietysti jahtivideoita, hei, nyt tuo saatiin vihonviimein jahti loppuvuokseen saada luvat käytettyä, niin tota, pitää niistäkin jonkunnäköinen kooste, mitä syksy aikaa on tässä tullut sitten tuolla metässä käytyä. Ja Jäpälän Sutkin kanssa tietysti hommat jatkuu vielä sitten. Vielä sitten ensi vuoden puolellakin on tuo metästysaikaa, niin eiköhän me sieltäkin jotakin saa. Jes, tää alkaa pikkuhiljaa olemaan tämä puu pätkitty ja tota, aika siunata tämä savotta tähän. Joo, ei mitään, minä taas jälleen osoitan teille isot kiitokset, että olette jaksanut painaa sitä katsonnappulaa ja... Ja tuota, toivottavasti olette nauttineet tämän videon katselusta. Jos on uusia katselijoita siellä, niin pistäkää sen kanava tilaukseen ja tuota, niin saadaan semmoinen se tavoite, se 10 000 tilausta, niin päästään sitten se iso vallankumous kumoamaan sinne Bantsoon. Mutta tuota, ei mitään. Kiitoksia tästä ja oikein mukavaa alkutalven odotusta. Se on moikkelis koikkelis.